Fala, Missão, tudo bom? Ja muistakaahan, että viimeinen pystyssä on se kaiken kunniattomin. Taistelijat muistaa varoa sitten vielä näitä katsojia. Vieläkö niitä honkia humisee siellä? Siellä on vielä vaarallinen sapelimies pystyssä ja perinteinen viikinkimiekka. Viikinkimiekkaa suunnistautunut taistelija, kaksiteräinen miekka. Tässä äsken esittelyasiakin unohtui näytellä tuollainen väkipuukko, joka nyt sapelimiehellä on kädessä. Kakkosaseen ja sieltä iskee. Mitä? Sillä lailla. Tämä tuli nyt aika puskista. Miltä nyt tuntuu?